Go! Siinä tulikin tänään vähän kookkaampi paketti ja kannetaan tää paketti tonne autotalliin ja katsotaan mitä kaikkea se pitää sisällään. Joo, eli Mark Kakkonen on matkalla sieltä Japanista ja siihen nyt tilasin korisarjan valmiiksi. Painetaan sit ostaa esille ja katsotaan vähän, että minkälainen setti on kyseessä ja minkälaista jälkeä. Ja samalla tilasin myös takaluukuspoilerin ja sitten takaikkunaspoilerin. Kauheasti pehmustetta ja suojaa, mikä on siis hyvä juttu. Jaa. Tässähän on nyt vaan... Joo, niin, joo. Mitä Tää ei oo kyllä semmonen, mitä mä oon tilannut. Tää on tätä mun tuuria siis. Eihän mä tajunnut kattoo heti, että mitä tässä paketti kyljessä on, kun mä lähdin kuvaamaan. Mä avasin paketin, mä katsoin, että siinä on vaan takapuskuri. Sitten mä oon silleen, että joo, tää takapuskuri ei oo niinku Mark Kakkoseen. Ja mä nyt avasin sen, mä en tajunnut. Avattiin yhdessä. Sitten mä katsoin, että tää paketti lähtee jonnekin Saksaan tyyliin, vai mitä toi onkaan, ihan eri maahan. Ja toi Nissan 200SX ja toi takapuskuri. Ja soitin nyt äsken siihen numeroon, mistä mulle soitettiin. Mä en ollut itse kotona, kun tää paketti tuotiin mulle. Ja koita huomenna soittaa uudestaan, jos siellä olisi se sama kuski, joka pirotti mulle tänään. Ja jos sillä on se mun kyseinen paketti, niin saatais mahdolliset vaihdot jotenkin. Mä en tiedä, katsotaan miten tää tarina jatkuu tästä, mutta nyt mulla on niinku koko korisarjan sijasta niissä 200SX takapuskuri. Ja ei ole ihan sen tyylinen, mitä mä itse haen. Mut siis joo, olisi kiva saada se koko setti, minkä mä oon tilannut. Mut, katsotaan mitä tää rumpa tästä etenee. No niin, nyt se on paketoitu kasaan. Toivottavasti se ei jää kato. Kato yksi tyhmä suomalainen avannut ilman, että on kattonut mitä siinä paketissa lukee ja siellä on hyvin suojattuna säksä puskuri paketissa ja toivottavasti löytyy sitten oikealle omistajalle ja mä saan oikea paketti sitten tän tilalle. Kaikkea sitä tapahtuukin, mutta ei mitään, unten mailla ja sitten aamulla heti luuri käteen ja soittelee vähän. Joo, tänään on niinku 3 tuntia tehty putkea lumitöitä. Tätä luntahan nyt tuli tosi paljon tässä yön aikana ja koko ajan tulee lisää. Nyt on aura-auto käynyt tosiaan sitten tänään auraamassa ja mulla sitten tuolta koko matkalla toi lumivalli vielä tossa ja mun pitää se lumivalli tosta aurata nyt. Sitten mä lähden tosta hakemaan tuolta Nurmijärveltä pakosarjaa Chaseria. Eli tehtiin pakosarja, downpipe siihen valmiiksi ja sitten hukkaportti tuli sinne kiinni ja katsotaan itse kokonaisuus sitten, kun mä sen osa saan käteen ja tos illalla voisi sitä sitten vähän niinku sovitella ja katsoa miltä se näyttää. Ei tos oikeastaan muuta kuin auto puhtaaksi ja lämpemää ja mä auraan tuosta ja lähdetään benkkoa sit hakee. Mun pitikin pitää vähän ajan tasalla, että mitä sen korisarjan suhteen, niin mä sain siitä tosiaan nimen sitten ylös, että kenelle kuuluu se takapuskuri ja mä bongasin sen sitten Instagramin puolelta. Laitoin hänelle viestiä, että tää paketti on mulla, että jos se ihmettelee, että missä se paketti on ja näin edespäin. Loppujen lopuksi kuljetusyhtiö kävi hakemassa sen sitten täältä mun tallista ja se lähtee takas sinne, mistä se toimitettiin. Ja sieltä todennäköisesti lähettää sitten uudelleen sille asiakkaalle. Ja mä otan omaa pakettia vielä ja saan nähdä, että milloin se tulee. Onneksi mulla ei ole mikään ollut kiire sen suhteen, koska autoa ei ole vielä tullut. Ei mulla mitään hätää, kunhan se paketti tulee vaan perille jossain vaiheessa. Tosiaan kävin hakemassa sen
pakosarjan, downpipein, ahtimen, hukkaportin ja katsotaan nyt kyseiset osat läpi ja lähdetään niitä sovittaa tonne. Ei laiteta vielä lopullisesti kiinni, vaan sovitetaan. Jos kaikki on niinku kuuluukin olla, niin mä otan ne sitten jossain vaiheessa pois ja vedän sinne sitten maalit vielä päälle. Ja sitten kun sitä lopullisesti lähdetään asettamaan, niin sitten kaikki tiivisteet ja tiivistykset sinne kondikseen. Mutta lähdetään alkuun vaan katsoa, että miltä se näyttää, kun se on tuolla kiinni. Benkko on ollut nyt pari otteeseen mukana tässä tallilla. Ja se on nyt saanut sitten puuhastella Audin kanssa ja Benkko on saanut purkaa sitä osia. Se on vetänyt se ihan atomeeksi. Mä oon ihan jotain sitten jeesannut, mutta ruuvillahan nää kaikki aika lailla kiinni ja joo, siellä ei ole mitään kiinni. Se kelas, että se maalaiset on korin, niin ollaan nyt siinä pisteessä, että se saa tehdä tälle jotain. Mut tossa on osat kiinni, mä en tiedä niistä mitään, ne pitää sitten arpoa yhdessä paikalla jossain vaiheessa. Alusta puolella on nyt sillä lailla, että tuolta on tänne eteen asti maalattu, eli tuolla maalii päällä ja käytännössä kardaani voisi laittaa paikalleen. Putkistoa pystyy kans sinne laittaa paikalleen. Mun pitää vaan etsiä ne putkiston kannattimet. Ne meihin jo hukkaa jonnekin. Kaksi kappaletta, mitkä tulee tonne taakse koriin kiinni, niin mä en kyllä yhtään tiedä missä ne on. Eli tässä on toi alkuperäinen pakosarja. Siinä kiinni on sitten pakopesä ja tosta lähtee sitten downpipe. Ja tosiaan alkuperäinen ahdin tuossa ja sitten kiinteä hukkaportti siinä. Tän tilalle sitten tehtiin uusi pakasarja. T3 laipalla tulee sitten ahtimelle. Tuossa pakopesä sitten V-band liitoksella ja täältä lähtee sitten downpipe. Ja hukkaportti tulee tänne kiinni ja täältä se lähtee sitten tänne pakoputken puolelle. Siinä on kyllä tosi ammattimaisesti tehty setti ja lähdetään näitä nyt sovittamaan tuonne autoon kiinni. Ja sitten täällä TurboSmartin hukkaportti. Kaikki hilppeet tossa ja 40 millinen sinne tulee kiinni ja katsotaan miten nämä kaikki sinne istuu. Joo, eli low mountina tulee tää pakosarja tänne. Siellä ei ole nyt tiivistettä paikallaan, koska mä tuun sen tosta irrottamaan kumminkin pois. Mut joo, aluksi oli ajatus, että se ahdin tulisi tänne yläpuolelle, mut se nyt tehtiin low mountina sitten, että se ahdin jää tonne alas. Me saadaan sitten ahtoputket tehty sieltä alakautta suoraan tänne väliähdyttimelle ja pidetty sitten tätä konehuonetta mahdollisimman paljon sitten kliininä. Pakopesän sitten irrotus ja asennus on kans sitten paljon helpompi jatkon kannalta, jos tulee tarvetta irrotella. Ja sitten tää ahdi, mikä mulle tähän tulee, niin hukkaportin sijoittaminen on kans sitten paljon helpompi. Se ei ole sitten niin ahas paikka kuin se, että ahdin olisi täällä yläpuolella, niin saa sen niinku paljon paremmin sitten laitettua. Mutta katsotaan nyt miten se tuohon istuu, eli se on nyt siihen niinku laitettu paikalleen, kuten näette. Mä laitan sen vielä tuosta muutamalla mutterilla kiinni ja lähdetään sitten asettelemaan itse downpipeen ja pakopesää tuohon kiinni. Ja katsotaan miten se hukkaportti asettuu. Pakopesän otin irti, saadaan vähän helpompi pujoteltua tonne. Noin, annetaan sen levätä siellä ja sitten mä laitan tuon pakopesän tuohon kiinni. Mun pitää poraa nämä kaksi reikää M10 kokoiseksi ja saadaan sinne isommat pultit sitten kiinni. Tänne tulee läpipultit ja täällä on sitten pakosarjan tuossa laipan puolella on sitten kierteet, mitkä on täällä sisempänä. Niin mulla ei nyt ollut pultteja, mä en tiedä mihin mä oon hävittänyt mun pulttilaatikon, mutta käyn hommaamassa sitten siihen vahvemmat pultit ja sitten kun se laitetaan kokonaan nippuun, niin tulee sitten kunnolla kiinni. Nyt laitetaan tuo pakopesään tuo downpipe kiinni ja sen jälkeen hahmotellaan tuo hukkaportti tuohon paikalleen. Ihan kokonaan en kiristä vielä, että jää sitten liikkumavaraa, kun haetaan se oikea paikka tuohon. No niin. Nyt siinä on semmoinen pieni liikkumavara. Joo, elikkäs.
Tämähän asettuu tänne näin. Sitten tulee V-band-liitoksilla kiinni. No niin, siinä on nyt se kokonaisuudessaan niinku kiinni. Joo, eli sen vertaa tuossa nyt hahmottelin. Eli tuossa kun on ahtimen paikka tulisi olla tuossa aika lailla. Ja alakautta lähtisi sitten ahtoputki tonne välijäähdyttimelle. Tästä tulisi sitten mutkaputki. Ilmanotto tulisi tänne kulmaan ja katsotaan saadaanko sillä sitten erillinen ohjaus täältä jostain paremmin. Siitä se sitten pikkuhiljaa rakentuu. Löysin nyt vihdoin nämä pakoputkikannattimetkin. Toinen on tuolla ylhäällä ja toinen on tuossa. Nämä oli mun työpaikalla. Oli unohtunut sinne. Tässä oli nyt aika lailla nämä setit, mitä tehtiin tällä videolla. Ja kaikki tämä virittäminen ja viritykseen liittyvä on niinku uutta mulle. Ihan uutta osa-aluetta, koska mä en ole yhtään autoa niinku aikaisemmin virittänyt. Parhaiten itse opin, kun mä teen sitä. Ja silloin kun mä teen sitä ja tutkin tietystä osasta, mikä on se niinku toiminta ja käytäntö ja näin, niin se on mulle niinku paras tapa oppia. Ja joudun tässä aika paljonkin sitten ottamaan selvää ja kyselemään ja kaikkea semmoista. Ja jos mä nyt jotain puhun tossa ja jotain tulee väärin, niin saa korjailla sitten siltä osin, että en tosiaan kaikkea tiiä. Mä ajattelin, että ensi viikon videolla sitten sais tuota Breviksen kasaamista aikaiseksi. Eli pyritään kasaamaan Brevistä, laittaa kaikki tiivisteet kiinni. Mä koitan ne valot hoitaa sinne, että sais niinku takavalot paikolleen ja sitten mahdollisesti etuvaloja. Tsekataan, miten paljon saadaan aikaiseksi, mutta yritetään ensi videolla saada Brevistä nippuun jollain määrin. Ja mä kiitän, kun jaksat katsoa tämänkin videon ja laita ihmeessä kanava tilaukseen, jos haluat jatkossa nähdä tekemiset ja peukuta, jos tykkäsit ja kommentoi alle mielipidettä tai ihan muutamaa jotain. Mut me nähdään taas ensi viikon lauantaina ja se on tältä erää. Morjes!